Hello! Mä oon Pakpa ja tänne jatkuisi taas tää Among Us-tupajien kanssa ja tällä kertaa meillä on kaksi impostoria. Perfecto! Saa nähdä mitä tästäkin tulee. No ainakaan ei oo niin isot paineet jos on impostorina. Näijos! Let's go-pipeliin! Mä vaan odotan sitä, että kuka tulee tätä impostorina. Kaksi. Oh my god, sydän hakkaa se, mä katson. Näin päinen niin. No ei sulla on tällä kertaa impostor-kaveri, että ei oo niin isot paineet. Vai näin. Okay, onnea matkaa kaikille osapuolille. Kiitos, kiitos. Oh, no. Alrighty. Eli mä ja Nette ollaan impostorit nytten kahdestaan. No mulla on taktiikka. Mun taktiikkani, valot kiinni ja sitten tappoja tapahtuu, jos tapahtuu. Tää on aika stressauttavaa. Mua vähän ahdistututtaa. Eli ekana tässä olisi niin kuin tinke oikein tälleen hollilla. Tänne, se oli aika riskii. Mutta ui, mistä löytyi? Tinken ruumis oli siinä mikä se on se huone, missä on apua, mä en muista näiden huoneiden nimiä. Yritän jotenkin kuvailla jotain puolia. Onko se navigaattori? Se on käytävällä, niin mä yritän suunnilleen silleen niinku... Okei. Okay. Kun siinä on se... Hetkinen, siis mennään, siis siis O2. Röpö, kuka tuli meitä vastaan siellä? Mennään, mä just... Siis O2. O2 oikealle alas. Joo. Eli Siellä vieressä oli aikaisuus kokki, koska se oli siellä viimeksi, jäi sinne, kun mä lähdin. Kun mä olin siellä, tein tehtävän... Ja Tinke ja minä oli O2:ssa silloin, kun mä tein sitä tehtävää. Elikkä voi olla, että Pakpa oli menossa samaan suuntaan, tai sitten se lähti eri suuntaan, mutta mä en nähnyt. Mä olin just kafeterias, kun tuli tää ilmoitus. Mä sanoisin selityksen perusteella, että se on skouppi, koska mä lähdin reilusti skouppia ennen. Mä lähdin reilusti skouppia ennen alas tonne sähköhuoneelle, ja skouppi jäi sinne. Navigation. Missä sä kokeilet? Mä oon varmaan siinä alastoragen kohdalla menossa. Paloja pistään päälle. Mistä päin sä tulit? Mä tulin O2:sta, mä tein tehtävää siellä Pakpan ja Tinkin kanssa. Sä tulit niinku sieltä ylhäältä, niinku alaspäin. Niin. Mä menin vai sinne ei ylös. Me ollaan ilmeisesti menty jossain vaiheessa toistemme ohi. Että skouppi sanoo eri tarinaa, mikä on mikä on niinku mun tarina. Niin, hyvä on yritys. Mä epäilen skouppia. Te voitte äänestää meidät molemmat pihalle. Niin menis just tänään, mutta periaatteessa tässä kohtaa ei kannata äänestää ketään, koska sit taas tuplatapon niinku impostorit saa voiton. Niin. Vähän riski mutta vielä. Skouppi oli se, joka jäi sinne navigationiin mun jälkeen. Tämä jäi jo skouppia silmällä. Mä jäänyt sinne, mä lähdin siitä sun ohi ja sä itekin tiedät, että mistä valehtelet. Ai. Muistakaa pitää silmällä skouppi. Skouppi. Oh no. Jos mä kuolen, niin se on skouppi. Minä sanon suoraan, että... Täällä on paljon ihmisiä tässä samalla alueella. Täällä on aika vaarallista. Mä menen kattoon kameroita. Miksi te ootte täällä kaikki? Mä vedän tällas laakia. Mä vedän täällä oikeesti jotain paniikkikohtauslaakia. I can't take it. Okei. Okay. Oliks teidän pakko? Mä olin just tekemäs ton ärsyttävän muistitehtävän. Ai se ärsyttävän blim. On pakko olla joku, joka osaa pelata, koska kun me synnyttiin äsken, niin oli jo heti kaikki hälyt päällä. Mistä toi ruumis löytyi? Olisiko olla selfie vai mikä? Kekka oli tossa medbaystä tultiin just kafeteriaa. Siinä oli useampi, kun me mentiin. Mä oon nyt kahvilas mun mielestä. Mä ainakin mistä juoksin ruumis sieltä saman tien läpi sinne storakeen. Et mä niinku vaan vilahdin siinä. Muistatko Nedde, oliko siinä ketään muuta meidän lisäksi? Mun mielestä siinä oli kolme. Munkin mielestä. Mä en muista, kekkä siinä oli. Mun aivat ei toiminut kyllä. No minä olin sähköhuone. Ja niin puhelias. Siis se oli heti kun tullaan medbaystä kafeteriaan, niin siinä jossain siinä oviaukolla. Mä en nähnyt, koska valot sammui.
en näe suoraan, missä ruumis oli. Niin missä tää ruumis nyt on siinä? Siis medbaystä, kun mennään kafeteriaan, niin siinä jossain suuaukon ympärillä, oven ympärillä. Okay. Ei nähdä tarkkaan. Oisko selfi? Siis tää on pakko... Miten sä et oo kokki nähny sitä tappoa? Tai siis ku... Siis mä lähdin medbaystä, mä lähdin sinne yläreaktorille, ei kun mikä toi yläenkine. Slinko tapas mut siinä. Ja mä jäin seisoo siihen ovelle Slinkin kanssa, sit sä tulit sieltä ja lähditte vähän niinku samaa matkaa, niin mä en tiedä... Oisko self-report? Pystyykö se joku konfirmaa sen, että Scope on ensinnäkin reaktorilla, mitä se sanoo? No sitä mä en ainakaan ite pysty. Tehtävää. Mähän just aloin raivoa teille, että voi vitsi, kun tuli teeksi, mä olin siinä videossa, mä en tiedä sanoinko mä sen ääneen, mutta mä olin silleen, nyt jos joku keskeyttää, niin mä oikein suutun, koska mä tein sen niin monta kertaa väärin. Lähetään siitä Scope on reaktorilla, mä oon tällä hetkellä melkein siinä valo sähköhuoneella. Mä tulin sähköhuoneella. Okei, Nami on siellä. Mä oon siinä Storaken menossa sähköhuoneelle, että mä oon niinku siinä puolesvälissä Storakea, koska tää ilmoitus vaan yhtäkkiä tuli kesken kaiken mun juoksun. Mistä sä oot tulossa siihen? Mä niinku juoksin sinne, vähän ennen kuin valot sammu, mä törmäilin siihen oveen, mikä oli suljettua mun naaman edes. Ja siinä oli joitakin muita, mutta mä en muista keitä siinä oli. Mutta mä juoksin niinku sitä alakautta niinku sinne Storakeen ja sitten puolesvälis apaut sitä matkaa, niin tuli toi reportti. Niin siis tulit sä nyt niinku Shieldiltä vai kafeteriasta? Kafeteriasta juoksin siis alakautta. Siis se juoksi periaatteessa samaa reittiä kuin me, mutta se oli meitä edellä. Niin, mä juoksin sieltä niinku sitä alareunaa mahdollisimman nopea sinne Storakeen, että mä ehdin sieltä tehdäkin jotain. No mä epäilen kokkia. Mäkin epäilen. Mäkin epäilen kokkia jotenkin. Epäilyttävää. Thank you for the service. Mä väitän, että se voi olla Scopea Nede, mutta tota... Juu, hyvä. Pelatkaa pelirauhassa. No niin. Oi kauhean. Ai niinku me ei tiedä. Oh my god. Oh my god. Meitä on niinku... 2 ja 3. Mun pitää mennä saamaan joku toinen täältä. Oh, mä vedän jotain laakia. I can't do this. Täällä, herranjestas mä säikähdin. Mä olin just aloittamassa sitä typerää toistamista. Eikö mä vaan painoin tätä, nyt me voidaan vielä keskustella ja miettiä, että oliko se vielä keskustella, Roppanen, vielä keskustella, vielä keskustella, mä säikähdin. Tää niinku taas tapahtui tälleen, että oli kaikki hälyt päällä heti, kun me synnyttiin. Nyt on tosi ärhäkkä impostor. Mutta ei ollut kokki, koska kokki on kuollut. Onko se sitten Scope, koska ne tappeli keskenään? Mä menin korjaamaan valoinen. Mä en epäile Roposta tällä kertaa, vaikka se olisi kaikista fiksuin, joka tekisi tolleen. Mä seurasin sitä tuossa äsken lopussa. Miksi sä teit semmoisen väistöliikkeen? Mä säikähdin sua! Ja sä voit säikähtää, kun sä oot... No kun kokki epäili sua ja sanoi, että jos hän kuolee, niin se on Scope. Ja sitten sä tuut mua vastaamaan sen hörttinyt, että nytkö mä kuolen, että niinku... Mä jäin siihen venaamaan, tiiäks, kun mä näin, että sä lähit perään. Mä lähin paljon. No kun en mä lähtenyt perään, mä säikähdin, sä sekoitit mun aivot. Mulla on tapana tehdä silleen, mutta... No ilmeisesti. Mitä tehtäviä sä oot, Nami, tehnyt? Mä tein näitä johtotehtäviä just äsken. Mä tein korttiswipin. Mhm. Ja... Hetkinen, sanoit sä, että korttiswipi? En mä oon ihan varma, oliko se viime pelissä vai nyt. Jos tein, niin mä tein sen heti tän pelin. Voinko sittenkin Namiko? Koska tässä voi... Tässä voi olla vaan johtotehtävä tai card swipe. Tässä ei voi olla kumpaakin. Onko se sitten Namiko? Nyt menee tämä vähän sekavaksi tämä sun tarina. Sä epäilet niin paljon, että tulee semmonen, sä haluat jonkun. Tää peli on epäillä kaikkia. En mä sua puhunut, vaan pakkaa. En mä usko, että sä oot sinä, Roponen. Mä en halua myöskään uskoa, että se olisi Roponen putkeen, vaikka hän silloin kerran oli. Mä tein mun mielestä, mä teinköhän mä O2, mä tein lehtiä. Mäkin tein lehtitehtävä. Namikolla koontuu tää tarina täällä lisää. Ei ole 13 sekkaa enää, kaverit ihan oikeesti nyt päättäkään, jaksana odottaa. On Scope tai pakka. Hei, come on! No. Hei, muistakaa kanasalaatti, ketä on? Sit se ei oo makkarapelt, se on kanasalaatti. Kanasalaatti on parempi. Ei mä kerinyt äänestää! Eli täällä on niinku netten Namiko Scope. Kanasalaatit, kiitos! Kiitos! Mä en oo velkaa. Oota.
Oi jes, mä onnistuin siinä mun ärhäkässä taktiikassa. Oi, oi, oi. Mitään. Mä en edes tappanut ketään. Et niin. Mä tein kaikki. Mä menin pasmat ihan sekaan, kun Pakpa tappoi silloin Slinkonin mun edessä silloin. Mä olin silleen, mitä mä selitän, mitä mä oon tehnyt. Mä toivoin siinä, että sä oot silleen, shh, älä sano, että sä näit mua, älä sano. Ei mitään, mä oon sanonut mitään, kun Pakpa silmiä ees. No kun mäkin olin varma, että joku näki sen, kun mut ihan varma. Sähköt oli pois päältä. Sähköt oli just sopivasti pois. Kukaan ei nähnyt mitään, mun taktiikka onnistui niin täydellisesti. Oh my god. Mä menisin oikeesti saada sykarit tossa, kun mä olin tuolla. Mä vaan toivoin, että nette tappaa jonkun. Ja mä oon se, aah, kukaan ei ole tappanut ketään, apua. Oh yeah.